Ja sitten pallo kimpoaa takaisin Vantaalle. Suomela. Forsblom. Forsblom lähettää chipin sinne Bröjerille. Bröjer loistava paikka ja Bröjer laittaa sieltä längeistä pallon maaliin. Peko Vantaa johtaa ottelua 1-0. Maalintekijä 28 Roosa Bröjer. Se on Bröjerille tämän kauden kolmas maali. Teki viime kaudella yhden maalin liigassa ja kupissa pari maalia tällä kaudella. Joten ei mitään joka päivästä herkkoa Roosa Bröjerillekään tämä ole. Ja siitä pääsee PK Helsinki kääntämään. Rantanen tekee kovaa liikettä sinne linjan taakse. Ja Rantanen saa siitä pallon mukaansa. Rantanen yksin läpi. Amanda Rantanen ja pistää pallon tuo oikeaan alakulmaan. Amanda Rantanen tasoittaa tämän punamustien derbyn 1-1. Se on Rantaselle kauden neljäs maali. Ottelun 27. Rantanen, joka teki viime kaudella joukkueen 16 tehdystä maalista 10 ja oli lopulta maalipörssin sijalla 3. Hiltunen. Talka. Talkaa ja pääsee siinä kahden pelaajan välistä. Mona Talka. Haastaa boksin sisään, on jo hyvässä paikassa, pelaa loistava syötön Amanda Rantaselle. Ja PK Helsinki johtaa tätä peliä 2-1, vaikka se oli jo 1-0 tappiolla. Rantaselle illan toinen osuma. Ja tuosta paikasta varmasti Rantanen pallon maali laittaa, kun tyhjä maali edessä on. Hieno esityä tilanteessa Muona Talkalta. Ja Rantaselle siitä kauden viides maali. Ja näin pääsee Rantanen laittamaan pallon tyhjään häkkiin. Ja lähettää kohti sinne. Ensin siihen pääsee väliin oma pelaaja. Lopulta se tulee sinne taka-alueelle. Ja PK Vantaa tasoittaa pelin 2-2. Nyt meni isältä ohi, kuka tuo maali lopulta teki. Mutta joka tapauksessa tämä erikoistilanne päättyy siihen, että se on Roosa Bröjer, joka tekee toisen maalinsa tähän otteluun. HPS:n heitolla siitä jatketaan. Ja siellä on Handberg on saman tien ylhäällä ja sitten hakee Kämpille sinne juoksuun. Kämppi pääsee tulemaan ja nyt vedetään kumoon ja se on myös rangaistuspotku ja myös keltainen kortti heilauttaa. Kapteeni Lehtinen tällä kaudella on niissä maalinteossa kyllä onnistunut. Ja nyt sitten saama pilkusta iskeä ja iskee myös pallon maaliin. HPS 1-0 johtoon OJK:n vieraana. Joten kyllä tästä sitä säpinää entistäkin enemmän tälle pelille saadaan. Se kyllä nähtiin, että nuo tuollaiset juoksupallot, mistä pääsee HPS sitä hyödyntämään sitä kovaa juoksuvoimaansa. Sitä juoksua sinne Linda ruudullekin, kun Kämpin kanssa noita spurtteja sitten joutuvat siellä ottelemaan. Nyt saadaan hyvin pelattua laitaan sitä tilaa ja seuraava paikka on ja se on 2-0. HPS siirtyy 2-0 johtoon OJK:ta vastaan. Loistava tarjoilu tulee sieltä laidasta sinne taustalle. Ja jos OJK:lla oli niitä ongelmia, että sitä vetäjää ei niissä syötöissä löydy, niin ne nyt sitten löytyy. Kämppi loistavasti pelaa sinne Siposelle. Siponen syöttö menee siitä OJK-pakan ohi. Ja ei pelaajaa pidetä kiinni. Ja siitä päästään tuikkaamaan peli 2-0 HPS:lle. Hieman onnekkaasti jäänyt tuo pallo Kauppilalle. Tulisi Jakubowskilla hirvittävän paljon tilaa tällä vasemmalla laidalla. Samaa myöskin ihmettelee jenkkipuolustaja, miksi hänelle ei pelata. Kröger löytyy oikealta laidalta. Hyvän näköinen pallo ja onko siinä jopa Rike boksissa? Kyllä on. Sen näki kyllä. 12 maalia tällä kaudella Rotsille. Tuleeko tästä sitten 13? Kyllä tulee. Vuorenvarma sijoitus oikeaan alanurkkaan. Kuopion palloseura 1-0 edelleen. Karppinen aavistaa väärään kulmaan ja tarkka sijoitus 26-vuotiaalta kärkipelaajalta. Reipas vartti jäljellä lisäaikoineen. Vaihtoja on nähty kyllä yllättävän vähän. Jakubowski oikean jalan keskitys hyvän näköisenä tulee. Tuomalla siinä välissä. Rotsi.
Rotsin oikea jalan laukaus ja on kyllä komeanlainen. Getjana Rotsi, päivän toinen osuma ja onpahan muuten melkoinen kinkäisy tuosta boksin nurkilta. Juuri ollaan tuossa boksin sisällä ja vaikeasta asennosta. Se on teknisesti vaativa suoritus, käytännössä paikaltaan lähtee ja on kyllä ottamaton pallo. Sieltä se pallo korkeana tulee. Ja nyt siellä ollaan kyllä Antti Hongan pelaajana ja selässä jonkin verran. Ja siitä ei rikettä tule. Eskinen lähtee siitä itse harauttelemaan. Ja nosto tulee ja tipahtaa. Tipahtaa maaliin loppujen lopuksi. Todella hämmentävä yritys ja tämän pelin ensimmäinen osuma. Ehkä se vähän sitä vaatii, että se ensimmäinen osuma tulee vähän hämmentävällä tavalla. Ja sieltä lähtee palloa ja sieltä tulee samanlainen maali toiseen päätyyn. Sieltä tulee roikkupallo sinne maalin edustalle ja peli on 1-1. Täytyy sanoa, että nyt kyllä vähän hämmentävää. Molemmissa päissä keskitykset laidalta ja myös maalit. Evelina Parikka iskee pelin 1-1. Ja nyt olisi paikka kyllä laittaa se Honka johtoon. Ja nostaa siitä kättä ilmaan ja siitä tulee loistava vapaa potku maaliin. Jasmin Leppioja ottaa siinä veskarin käteen osumaan ja ylärimaan osumaan, mutta se on 2-1 johtomaali FC Hongalle. Kyllä tässä nyt on käynyt se puoliajalla, jos ensimmäinen puoliaika oli todella heikkoa, niin toisella puolella Honka on huomattavasti parantanut omaa suoritustasoaan. Trokkoli ei nyt palloon pääsee, Lappalainen ja sen jälkeen olisi sauma iskeä. Hongalla taas ylöspäin ja nyt painee nopeasti, sitä palloa pitää liikutella. Ja sinne myös savolaiselle tulee. Ehtii kuin ehtiikin siihen. Ja löytääkö siitä sitten syöttösuuntaa, pelaa siihen Speetsille boksiin. Päästäänkö vielä kääntämään, Punsar vähän siitä karkaa ja sitten on tonttia. Ja siinä on myös sellaista tonttia, että siinä isketään palloa maaliin. Aino Vuorinen pääsee iskemään, kun pallo pomppaa mukavasti siihen parin metrin päähän maalista. Ja peli on 3-1 Hongalle ja on ottamassa tässä kyllä todella tärkeää voittoa. Näin ei ole siinä jyväskyläläisveskarilla vaikeuksia torjua tuota. Nyt sitten ylhäältä riistää Tips pallonen ja tässä on seuraava paikka. Hartikainen saa kuitenkin lopulta ainakin hetkellisesti purettua pallon välimmille vesille. Hyökkäys kuitenkin jatkuu. Sitten seuraavaa keskitystä ja siinä on uusi paikka ja siinä on ottelun avaus. Maali. Maalin tekijänä Elli-Noora Kainulainen pääsee ensin tilanteessa puskemaan ja sitten itse kiinni kakkospalloon. Ja pallo varmasti verkon perukoille. Näin kotijoukkue nopeaan tahtiin 1-0 johtoon. Pallo kuitenkin pomppii vielä Tipsille. Tynnilä. Topra on laidassa ja nyt on hiukan tilaa myös edetä. Topra. Pelaa sinne maalin eteen Ariolle ja loistava on Jenna Topran syöttö. Ja Roosa Arion viimeistely, se on tuttua luokkaa. Se on sitä parasta A-ryhmää ja näin Roosa Arion vie Tipsin 2-0 johtoon kauden 9. osumallaan. Ja nyt vielä tähän ensimmäisen jakson loppuun sitten erikoistilanne. Pallo leijailee sinne boksiin ja Leppämäki pääseekin siihen väliin ja pallo on myöskin verkossa. Kyllä tässä onnistui YPK:kin vielä kaventamaan aivan tämän ensimmäisen jakson lopussa.